Hyvää päivää, muruuseni! Ollaan vähän kävelemässä täällä mökkimaastossa. Ja pakkasta on jonkin verran. Pakkasta on jonkin verran ja tuolaista. Ihan mukavan keli on. Mukavan pirtsakka keli on. Näin ikään. Joo. Jäljellä ilmoin kun tultiin, niin lämmitettiin leivin uuni. Ja tuolla on metikkö. Venäjän rajalla. Tätä pitkin kun menne, niin on rajavyöhykin jossakin vaiheessa. En muista miten kaukana se on. Mutta kävellään jonkin matkalla tää tietä eteenpäin. Eteenpäin, sanoo mummo lumeessa. Täällä on joku huonompi metsäautoja. Tämä mökkiti oli vähän parempi kävely tämänä. Kengä. Mutta palataan videoiden järjestelmään. Moikka!